asioita tässä ohjelmassa on ollut se, kuinka paljon vastuuta on saanut heti ensimmäisistä viikoista alkaen. Musta oli hirveän mielekästä, että pääsi heti alusta lähtien tekemään töitä kaikilla organisaatiotasoilla sekä finanssivalvonnassa että Suomen Pankissa. Tämän ohjelman suurin anti mulle oli nämä verkostot, mitä mä sain täältä pankista. Ja sen lisäksi se, että mä sain hyvän yleiskäsityksen sekä eurojärjestelmän toiminnasta, Suomen Pankin toiminnasta ja pankkivalvonnasta.